ajeluvideota. Moristaa! Ollaan nyt täällä melkein ytimessä. Käytiin tossa kävelemässä vähän, mutta ei sitten jaksanut sen enempää tuolla. Niin. Lähdetään sumpille. Paljon oli porukkaa tästä oikealle. Joo. Porukkaa oli tosiaan jonkun verran ja nyt mennään sumpilla käymään. Joo, ajetaan vähän johonkin sivumpaan. Niin vähän rauhallisempaa, joo. Tästä vaan suoraan. Jees. No liikennevirasto tai rakennusvirasto. Niin oli joo. Siinä on mikä kellarikrouvi. No miltäs Opelix tuntuu ajaa? Ihan samalta mitä aiemminkin. Ah, niin mä kysyin mun omalla videolla. Niin se oli joo. Vanhalta. Niin se taisi olla joo. Mennäänkö vielä? Suoraan ja sitten vasemmalta. Suoraan ja vasemmalta. Unionin katu. Täällä on muuten tosiaan kohta lähellä se terminaali, mistä me silloin lähdettiin sinne risteilylle. Niin se on tuolla. Vähän matkaa tuonne joo. Siljan terminaali. Näin, no sen näkyy viitinlaini. Se vilahtaa. Ja nukka. Näin, no. Niin, jos toi kattoo toi Ylen toimittaja tätä, niin tervetuloa sinne Vappumiittiin. Niin. Unohtu mainita sinne Ruttopuisto-videossa. Kyllä, tervetuloa vaan. Sitten vetelet vaan suoraan tästä. Joo. Tullaan kohta kauppatorille. Suoraan vielä vaan. Joo, suoraan vaan. Tässä menee kaista. Joo. Sä vaihdoit kaista. Kauppatori. Siellä on porukkaa istuskelevassa. Siellä on tori kahvipaikka kyllä, mutta joo. Auto on vähän vaikea saada mihinkään. Niin, niinpä. Täällä on kyllä sitten vappuna hurjat meiningit. Varmasti. Toikin lakitetaan toi tossa, mikä on. Mikäs toi nyt oli? Joku patsas. Mantan lakitus. Joo. Siellä näkyy tuomiokirkko, senaatitori ja tuolla on Espa. Käytiin sielläkin äsken. Pari patsasmiestä oli. Kyllä. Toinen liikkui koko ajan, mutta toinen pystyi olemaan liikkumatta. Se pystyy olemaan siis uskomattoman hyvin liikkumatta. Joo. Ja nyt mennään vasemmalle. Vaihda kaista. Okay. Oi. Nyt mennään tonne. Joo, tänne. Okei. Okay. Näin. Tuli sit siinä, no niin. Sitten suoraan ja niinku tuolta vasemmalle. Suoraan ja vasen, joo. Joo. Siinä oli kaupungin talo tuossa. Jees. Eikö me muuten yksi video tehty tässä presidentin linnalla? Oli joo, se oli joku viikko tehtävä Suomi tubettajissa silloin joo. Sä kuvasit joku oman paikkakunnan joku nähtävyys piti kuvata. Siinä on nyt remonttia näköjään. Niin on. Presidentin linna. Jees. Siellä on Siljalainen. Joo. Toisella puolella. Siellä on Viikinmaa, tuo toinen, joo. Näin se on, joo. Tuota kirkon nimeä en muista koskaan. Pohjois-Espalla ollaan nyt. Näin on. No. Mitkä on fiilikset? Mukavan rauhalliset ja lepposat. Kyllä. Hienon ilman ollessa. Paljon sulla tilaa tässä? 15 gigaa, eikö 8 gigaa? Se oli, joo, muistaakseni 8 gigan muistijuttu, joo. Sillä ihan hyvin kuvailee. Sulla oli 2 gigaa. Niin, sulla tota loppu äsken kuvaus. Joo, loppu. Sitten mä poistin ne kaikki muutkin pätkät sieltä. Niin joo. Näin on. Mennäänkö me tällä kaistalla vai mennäänkö? Joo, suoraan vaan. Siinä on tuommoinen ravintolalaiva. Jees. Jaha, poliisi pysähtyi siihen, katos. No, mene vaan. Joo, mene. Joo, mene koko ajan, joo.
bemari pysähtynyt väärään paikkaan. Se on siitä vähän sanoa, joo. Nyt tuli vähän tasaisempaa, että kuuluu puhe paremmin. Sitten näkyy Tervasaari. Muistatko Tervasaaren kesäteatterisketsit? Mä oon kuullut niistä joskus, joo. Se on tuolla. Joo. Näin se on. Kohta tullaan Sörnäisiin, kun ylitetään toi silta. Sörkkä! Joo. Ei kai tässä nyt tän enempiä. Juu, ei tässä tosiaan tämän kummoisempia. Täältä tähän.